Morjesta pöytään ja tervetuloa jälleen kerran elokuvan eksperttien pariin. Tässä on mulla Jere taas kylässä. Morjes. Morjesta. Mitä kuuluu, Jere? Mitäs tässä? Kohta kuuluu jotain pahempaa. Eikä. Koska tänäänhän meillä on sinulle, meillä on katsojille sinulle suuren suuri hieno yllätys. Meillä on täällä Kiimaiset poliisit-sarja tänään käsittelyssä. Elikkäs kyseessähän on Jouko Turkan kotimainen televisiosarja, joka esitettiin Yle kakkosella silloin 93 huhtikuusta toukokuuhun. Viisiosainen minisarja, kyllä. Kyllä. Mitäs oletko sinä nähnyt tätä? Tätä en ole nähnyt. No. Olen nähnyt Jouko Turkan aikaisemman Magnum-teoksen Seitsemän veljestä, joka... no sanotaan näinpä, että luojan kiitos, tämä on yli puolet lyhyempi kuin se. Ja silti tällä helvetin keksinnöllä on mitään 5 tuntia kestää. Joo. Mäkään en ole tätä nähnyt, mutta siis muistan kyllä elävästi, kun tämä tuli. Eli tämä herätti hirveän määrän kohua silloin aikanaan. Siis mä muistan, kun on ainakin yhden jakson varmasti katsellut ihan tuoreeltaan silloin. Ja muistan silloin, että koulun pihalla tästä puhuttiin, että ei hyvää päivää, mikä ohjelma. Tyypit itkee ja kuolaa ja nussii, saatana, mitä ihmettä tällä. Mutta tosiaan mun mielestä nyt on tullut aika katsoa tämä sitten. Niin kun... Se on juurikin näin. Siis tosiaan tällähän on siis merkittävä osa suomalaisen TV-historian pakeilla siinä suhteessa, että tosiaan Jouko Turkkahan on tässä vaiheessa ollut jo, hän on käynyt läpi tosiaan tämä Seitsemän veljestä, joka oli ihan järjettömän suuri megateos silloin aikanaan ja tosiaan sitten on tullut tämä teatterikorkeakoulun kohu silloin aikanaan näistä pahoinpitelysyytteistä, kaikesta muusta. Eikö se ollut siis niinku liittyen nimenomaan näihin tämmöisiin koulutusmetodeihin? Kyllä, siis eli... nimenomaan. Tämä on ollut sitä, että Turkkaa on syytetty sananvarsinaisessa merkityksessä pahoinpitelystä, kun se on erinäisten lähteiden, mitä mä olen jutellut hyvin monen entisen Turkan oppilaan kanssa, niin joka toinen tuntuu olevan sitä mieltä, että se mies oli todellisuudessa Nero. Ja joka toinen on ollut sitä mieltä, että ei saatana mikä äijä, että ei ole mitään hyvää kerrottavaa, mutta jos me katsotaan tämänkin elokuvan kästiä, niin tästä on erittäin iso osa näistä näyttelijöistä on myöhemmin urallaan päätynyt sitten niin kuin Suomen ykkösnimiksi, joko isommassa tai pienemmässä mittakaavassa, mutta niin, kai se on kumminkin jotakin sitten oikein tehnyt, mutta... Merja Larivaara, Taisto Reimaluoto ja Kai Lehtinen on ainakin tässä kotelossa nämä päähenkilöt. Siellä on tosiaan Martti Suosalo, Jari Pehkosta, Pauli Porasta. Kaikki ovat jollakin tavalla jossakin kohtaa ollut isoissa osissa suomalaisessa TV-elokuva- ja teatteri- ja taidehistoriassa tietyllä tapaa. Mikä parasta oli silloin, kun tämä tuli pihalle, niin Jouko Turkka itse sanoi, että tämä on hänen kostonsa Suomen kansalle, koska he palvovat amerikkalaisia TV-sarjoja, poliisisarjoja. Juurikin näin. Ja tämä oli niin sakeeta kamaa lama Suomessa, että tämähän johti sitten eduskunnan tämmöiseen välikyselyyn, tai hallituksen välikyselyyn, mikä se nyt onkaan. Eli sen aikainen, oliko se... sisäministeri, Sulo Aittoniemi. En muista tarkalleen mikään, mutta ministeri nyt kuitenkin. Niin, se kysyi, että onko tämä oikein, että televisiossa esitään suomalaisuutta ja Suomen poliisia rienaavaa ohjelmaa. Kyllä. Mutta ilmeisesti tämä ei johtanut mihinkään toimenpiteisiin sitten kuitenkaan. Joo, käsittääkseni ei. Että Turkan historiahan on täynnä konfliktia ja tosiaan kaikkia tämmöisiä hyvin kyseenalaisia tapahtumia ja muuta vastaavaa, mutta tosiaan näistä puhutaan vielä tälleen 30-40 vuotta myöhemmin vielä tänäkin päivänä, niin siinä suhteessa impakti on ollut todella jonkinlainen. Todellakin. Mulla on tässä DVD-versio tästä, 2 levyä, ja tää on ainoa julkaisu kyseisestä teoksesta. Eli tätähän ei ole uusittu, kun mun mielestä kerran on uusittu Yle Areenalla tai sellainen yleisön pyynnöstä. Kyllä. Ja tässä oli joku kummallinen kuvio sillä, että se oli joku semmoinen julkaisukielto oli siinä. Mä en tiedä, mihin se sitten kumoutui sitten, kun 2006 sitten tosiaan tämä VLC-media sai sitten luvan julkaista tämän hienon kulttuuriteoksen sitten vihdoinkin kaikkien katsottavaksi. Joten eiköhän tässä ole mitään muuta sitten kuin enää tehtävissä, kun mennä todellakin katsomaan tämä teos. Kyllä. Ja ihastumaan. Kiimaa patteria. Ei mitään, kiimaa patteria. Palataan kohta ensimmäisen jakson jälkeen. Mitä
pahaa kansa on tehnyt, kun sitä näin rangaistaan. Ettei vain hallituksella olisi sormet pelissä. Lapin kansan yleisöosasto kirjoitus vuodelta 1993. Joo. Eli olemme juuri katsoneet ensimmäisen jakson TV-sarja Kiimaista poliisia. Ja tällähän on semmoinen maine, että tämä on vähän tämmöinen niin kuin offbeat ja over the top ja semmoinen vähän pahamaineinen maine. Ja haukuttu ja ihmetelty ja näin. Ja mun täytyy sanoa, että tämä ei kyllä yhtään pettänyt siinä mielessä kyllä. Ei todellakaan, siis niin kuin huijaa. Eli elokuva alkaa, kun poliisi menee kirkkoon, jossa on häät. Estää häät. Joo, siellä nainen itkee ja on tiukassa lähikuvassa. Joo, kyllä tiukassa lähikuvassa. Ja sitten näemme tekstiplanssiin, että useita vuosia myöhemmin niin taisi ollut. Kyllä. Ja sitten vähän niin kuin tämä tarina alkaa, eli tämä nainen, eli oliko se nyt se on se Marita. Joo. Marita menee poliisiin töihin, tai on ilmeisesti tullut uuteen. On ollut poliisi, on saanut uuden parin. Niin. Tulee sinne poliisiautolle esittelevät toisensa, ja tota noin, niin, moi, mä oon Marita ja mä oon Oiva. Hessu. Niin. Joo. Ja siinä vaiheessa käy ilmi, kun he esittelevät itsensä toisilleen sukunimiä myöten, että he ovat myös sitten naimisissa. Ja heillä on myös lapsia. Joo. Mutta siis tämä, mitä me just sanottiin, oli tosi rationaalinen. Se, miten se kohtaus menee, onko se Hessu? Vuosia sitten. Ja siis sä voisit kuvitella, että okei, tää on tämmönen, tää lyö niin kun teko, luulot pois, mitä on tulossa, mutta ei ole. Ei. Siis tää on koko ajan tämmöstä. Eli tää on tää sarjan tyyli, että kaikki hahmot tässä on hysteerisiä. Kyllä, siis tää on mä en tosiaan ole nähnyt Jouko Turkalta yhtään mitään muuta kuin tosiaan Seitsemän veljestä aikaisemmin. Mm. Ja tämä sama animalismi, millä nämä näyttelijät on ohjattu ja lietsottu tuohon hurmokseensa, niin se on hyvin vahvasti läsnä molemmissa teoksissa. Tässä se pääsee niin kuin ihan uusille sfääreille. Että se jotenkin, en mä tiedä, siis se jotenkin erkaannuttaa ihan täysin kaikesta siitä, mitä sä oot aikaisemmin nähnyt. Ja siinä suhteessa on annettava tietyllä tapaa vähän kierrolla mielellä pisteet siitä, että tämä todellakin on jotakin aivan täysin erilaista. Joo. Niin kuin, ei ihan heti tule mieleen toista samanlaista. Ei niin kuin mistään päin maailmaa. Juu, ei. Ei, tämä on siinä mielessä kyllä hyvä, että tämä ei matki mitään kyllä. Ja siis niin kuin, oli se sitten rangaistus Suomen kansalle tai ei. Mutta niin kuin, me katsottiin tosiaan eka jakso. Ja tämä DVDn takakansi justiin kertoo about ne tapahtumat, mitä tässä ekassa tapahtuu. Eli sen jälkeen, kun ne on esitellyt toisensa sen uudet, niistä tulee se kyttäpari. Niin sittenhän se siirtyy siihen rikokseen. Siellä on se joku tyyppi, millä on käsi auki. Joo. Ja sitten tämä, sanon tämä... Oiva pidättää sillä kadulla tupakkivarasta. Joo, Oiva pidättää kadulla tupakkivarasta ja sitten Hessu taas on siellä, hyppii siellä. Se on jonnekin, minnekä liene infiltroimassa itseänsä. Joo, ja ne saa nämä rosvot kiinni ja job well done. Ja sittenhän nämä Oiva ja Marita niin sitten menee autolla eteenpäin ja pysähtyy metsän siimekseen ja päättää sitten mennä metsään. Niin siis tässä, siinä kohtaa, kun tämä Hessu siellä pyörii katolla ja on tunkeutumassa sinne rikollisten kämppään, niin käy ilmi, että Oiva ja Marita ovat vanhoja rakastavaisia. Mm. Eli Oiva on nimenomaan ollut se, joka on pilannut nämä Maritan häät siinä ihan jakson alussa. Joo. Ja heillä on ollut jonkunlainen kipinä silloin aikanaan, joka on jäänyt sitten leimahtamatta ja nyt se sitten syttyy ja he päättävät mennä tosiaan. Niin ja tämmönen, tässä on niin helvetisti näitä yksityiskohtia, ettei kaikkea muistakaan. Siis Hessuhan laiminlyö ja kaltoin kohtelee Maritaa ja tämä on tavallaan niin kuin yksi semmoinen, mikä sitten Maritan ajaa Oivan syliin loppujen lopuksi. Joo, toi unohtui mainita tämä mahtava kohtaus, missä se Hessu menee siis partiovuorossa, siis poliisilta pysähtyy. Virka-aikana menee niin tarkastaan katiskaa. Pommitaan vonkaleita kuin merenneitoja.
Onkohan kaloillakin mennyt kutuajat sekasi? Katiska täynnä kalaa vaikka elokuu. Mitä sä teet? Herra Jumala. Onko sulla siis katiska täällä? Sä siis ajelet virka-aikana katiskoitas kokemassa. O perkele! Ja se on Maritalle iso iso. Joo. Ei. Onks mä virka-aikana katiskaa kattomassa? Perkele, hyviä kalvoja täällä. Kato, sinne tulee hieno koira. Hyvä koira. Tehdäänkö sitä lapselle rukkaset saadaan? Vai lapselle leikkikautta? Ja siis niin voisi kuvitella, että me niin kuin, teksää vitsaillaan, mutta ei siis, tämä on ihan oikeasti tämä presentaatio, miten tämä on esitetty. Kyllä, se on niin vitun bad shit crazy. Joo, että, ja sitten vasta tämä oikeastaan alkaa tämä bad shit craziness sen jälkeen, kun ne menee sinne mettään nussiin, niin sitten alkaa tulla näitä rikollisia sinne. Se tulee ensin semmoinen joku muija, vanhempi muija, mikä sanoo, että hän on kavaltanut rahaa, että niin teidän pitää pidättää mut. Ja ne ei tee mitään muuta kuin ulisee ja itkee. Ja sitten se muija on sitten, että okei, mä, missä se teidän poliisiauto, että mä menen itse sinne sitten. Että kyllä. Odottelen tällä. Ja sen jälkeen jostain syystä siellä sitten on vähän matkan päässä on siis joku pappa, mikä kaivaa luurankoa sieltä maasta. Ei, lapsen lapsensa kanssa kaivavat mummon raatoa. Joo. Sieltä sieltä suohaudasta, jonka pappa on lapiolla pistänyt kylmäksi vuosikausia. Joo. Sitten. Ja mä en nyt yhtäkkiä muista, oliko nämä edes paikalla nämä poliisit tässä? Siis on. Siis niinku siinhän se ilmeisesti, tämä nyt on vain ja ainoastaan minun tulkintaani, mutta joo, tästä on vaikea ymmärtää. No sepä se. Mutta musta vähän tuntuu siltä, että kun tosiaan tässä on tämä Maritan ja Oivan rakkauskohtaa ja ne menee sinne metsään panemaan sen kaiken täytäntöön, niin sitten tosiaan nämä maailman pahuus, eli justiinsa kavaltajat ja mummon murhaajat ja myöhemmin sitten tosiaan missuemin ja juoppoisät ja kaikkea mitä siellä ikinä olikaan, niin nämä yrittää nämä kaksi poliisia vaan saada tämän rakkautensa hedelmään, mutta maailman pahuus vaan vyöryy ja estää heitä koko ajan. Ja tuo on ihan hyvä tulkinta kyllä. Ja sehän päättyy siihen, että ne loppujen lopuksi on siellä mielisairaalassa, jossa on AIDS-mies, joka karkaa. Ja Hessu on sitten siellä. Hessukin on siellä, makaa siellä sängyssä. Ja sitten tietysti Marita ja Oiva saavat semmoinen kiimakohtauksen ja päättävät työntää Hessun pois siitä potilasvuoteelta ja alkaa nussiin siinä sitten. Kyllä, mutta ne ei koskaan pääse siihen varsinaiseen nussimiseen asti, koska tosiaan taas kerran sitten tulee tämä kostaja sinne huoneeseen pahoinpitelemään sitä naista ja kidnappaa sen, ei Maritaa, vaan jotakin random naista. Ja se oli joku random tyyppi. Ketä ne oli? En mä tiedä. Siis tätä oli taas sitä samaa jatkumoa, että se maailman pahuus ei anna periksi. Niin. Ja silloin se Marita sanoo Oivalle, että meidän on pantava rakkautemme täytäntöön vasta silloin, kun pahuus on voitettu tai jotain tämmöistä. Ja sen jälkeen ne menee sinne hiekkakuopalle. Joo. Eli se oli se sama, mä ainakin luultiin, että se on tää Nokian tänne Mustavuorelle päin täältä Tampereelta. Joo. Se hiekkakuoppa, missä muun muassa on kuvattu Mies Hermanasta se kohtaus, missä Lesterin ja hallituksen jengit ottavat yhteen. Mutta tässä kohtaa tapahtuikin niin, että nämä Oiva ja Marita sitten menee sinne ja kaivaa sitä hiekkakuoppaa ja löytää sieltä kaikennäköisiä vanhoja autoja ja vanha Leninin patsaa. Ja sitten löytävät sieltä kasan noita sokerijuurikkaita. Ja sen kasan sisältä löytyy jälleen kerran auto. Me ei saatu selvää, mitä se sanoi sinne, koska tässä oli pari kertaa oli silleen, että musiikki on tosi lujalla. Ei saa selvää. Ja mitään tekstitystä tässä ei valitettavasti ole. Anyway. Ja sen jälkeen Oiva vahingossa laukaisee pyssynsä maahan, joka käynnistää jonkun ketjureaktion, että siihen tulee semmoinen sarja räjähdyksiä maasta. Joo. Ja sen jälkeen ne juoksevat takaisin Mustaan Maijaan. Ja niin sitten se sanoo jotain, mikä jälleen kerran peittyy musiikin alle. Ja sitten tulee pysäytyskuva ratista ja sitten tulee lopputeksti. Niin siis se autossa kun ne on, niin se
Kun se yrittää käynnistää autoa, sillä autossa on joku heidän kanssaan. Niin ja on se keskellä. Joo, siinä keskellä ja se jonkun käsi on virta-avaimella. Niin se käsi on virta-avaimella. Ja kun me kuvataan sitä kättä, niin tulee tämä pysäytyskuva. Joo, eli kuka täällä nyt onkaan, niin sen me näemme seuraavassa jaksossa sitten kyllä, mutta joo. Vai näemmekö? Vai näemmekö? Siis mä en, siis mun mielestä siis tässä on niinku kaikki all bets are off. Kyllä. Eli mä en mitään voi odottaa, mitä seuraavaksi tulee. Ja siis niin kuin nämä kaikki niin kuin sanottu hysteerisiä roolisuorituksia, tämä on se Turkan tyyli ilmeisesti. Joo, ja näin niin kuin teknisesti pitää sanoa, että niin kuin todella amatöörimäinen. On joo, siis tämä elokuvallinen ilmaisu loistaa poissaolollaan. Tässähän ei ole niin kuin siis käytännössä katsottuna, jos nyt verrataan vaikka siihen Seitsemään veljeen, mikä on niin kuin ehkä ainoa, mihinkä mä voin tätä verrata jollakin tavalla, niin siinä oli sentään paikoitelle hyvinkin elokuvamaisia ja, kuvia. Joo, ei tässä. Ja se oli kuvattu filmille. Siinä oli nimenomaan pyritty semmoiseen tota raakaan tota luonnolliseen ilmaisuun ja muuta vastaavaa, mutta tämä on niin kylläkin Betamax-nauhalla kuvattu ja tosiaan lokaatio äänillä ja todennäköisesti kameran mikillä, koska kameran hurina kuuluu. Joo, huminaa kuuluu ja hurinaa ja sitten hyvin semmoinen epätarkka äänitys on. Joo. Niin kuin sanottu, välillä dialogi uppoo sinne johonkin. Joo, ja sitten tämä näyttelijöiden ilmaisu ei ainakaan niin kuin yhtään auta sitä dialogi-ymmärrystä. Tuossa muuten lukee, mitä me ihmeteltiin, niin huom, ensimmäisen jakson kohdassa minuutti 45 on alkuperäisnauhoista johtuva häiriö kuvassa ja äänessä. Kun me ihmeteltiin siitä, että onko tämä niinku joku tehokeino tai jotain, kun se menee tällä. Joo, ja ääni vääristyi ihan joo, mutta se ilmeisesti ei ollut tarkoituksella tehty kyllä. Mitä tästä nyt vielä sanoisi? Niin, siis... sen verran on sanottava siis ihan kaiken tämän hämmästelyn ja ihmettelyn ja päänraapimisen lisäksi, että jos jotain positiivista, niin tämä on ainakin yhden jakson siinä suhteessa, että tämä ei rönsyä tämän ilmaisunsa ja niin kuin fiiliksensä ja tämmöisen kanssa suuntaan kautta toiseen, että se on selkeä vahvuus tässä teoksessa, ainakin tämän ensimmäisen jakson perusteella, että tämmöisissä kokeellisissa sekoiluissa, jotka on niin kuin sillä taiteilijan päässä, mitkä ei ihan täysin käänny katsojalle, niin niissä on aina kumminkin se yhdentävä tekijä, että se jossakin kohtaa se mopedi on karannut käsistä ja ohjaaja ei ole itsekään ollut enää kartalla. Tässä se ei ole. Aika solid. Se on hyvin solid sille, että hyvin yhdenjaksoinen, että kyllä. Siinä ei missään kohtaa tule semmoista oloa, että nyt on kuvattu jotakin ihan muuta, mitä on oikeasti aiottu. Joo, ei siis Turkalla on oma visio. Ja se, hyvin tiukka sellainen. Se on hyvin omintakeinen ja omaperäinen, mutta... ei todellakaan ole mistään ripattu. Me unohdettiin muuten sanoa, niin kun tässä on niitä takaumiakin, niin siinähän oli varsin hyvä takauma siinä, kun se oli tämä Marita oli siellä lastentarhassa puhumassa lapsille. Joo. Ja se luki jotain lastenkirjaa ja jostain syystä ilmeisesti kiihottu siinä. Mm, se näki oivan siellä, niin. Oivan siellä hyllyjen takana kurkistelemassa ja samaan aikaan Hessu oli lukemassa lapsellista sarjakuvaa. Joo. Tai jotain. Eli joku semmoinen pikkutuhma sarjakuva. Sitten se alkoi sitä lukea lapsille, että otanko sinut tässä? Meinaako ne kyyriä siellä? Joo, ja tosiaan Kai Lehtinen, joka näyttelee Hessua, niin näyttelee myös Raidissa. Sitten ja myöhemmin, kyllä. Sitten tuossa mietittiin, että onkohan tämä se sarja, minkä se sanoi, että tämä on mun paras poliisisarja. Raidi oli ihan hyvä, mutta tämä on se mestariteos. Kyllä, kyllä. Tämä on ne Nordic Noirin juuret. Joo, kyllä, tämä oli sitä itseänä. Ei mitään, hei, nyt on vittu, ei voi mitään, kun alkaa katsoa kakkosjaksoa sitten. Siis, pakko se on myöntää, että kyllä minä haluan tietää, mitä siinä tapahtuu. Kuka on se kolmas mies, perkele? Saako tähän jotakin niin kuin konsistenssia lisää? Uhuh. Se oli kakkosjakso sitten ja eli tämä alkaa suoraan siitä, mitä me äsken toivottiinkin, että jatkaa suoraan siitä, että tämä kummallinen henkilö on siellä poliisiautossa. Tässä on joku meidän kanssa siinä keskellä istuu, ja se onkin sitten tämä Kostaja, ja käykin sitten niin, mitä niin ainakin luulaa, että se Kostaja on rakentanut varmaan kaikki nämä panssarivaunut ja haudannut ne sinne. Se on joku hänen henkilökohtainen arsenaalinsa siellä. Joo. Tai jotain tämmöistä. Joo. Sitten mietittiin semmoistakin, että josko tämä on tämmöinen niin kuin Odysseia halki niin kuin
suomalaisen historian tai suomalaisen olemuksen. Sielunmaiseman ja niin. Mentaliteetin ja... Mutta ei. Ei se oikeastaan. Tämä teoria ei pidä yhtään, koska siis se jatkuu siitä sillä lailla, että tämä Kostaja tosiaan niin, alkaa jahtaa niitä. Joo, ja sillä Kostajalla on tota siis jonkunlaiset niin kuin vahvat tuntemukset kaikkia institutionaalisuutta vastaan. Mm. Ja se pappi, ja kohtaa siis papin, joka tota, lappaa bensaa tämän Kostajan autosta. Ja tämä Kostaja sitten saa siitä tosiaan paskahalvauksen, että kuten sanottu, hänellä on hirveästi vastaan tätä institutionaalisuutta ja pappi edustaa sitten sitä. Mm. Jotenka se päättää tosiaan Kostona tästä bensan lappamisparastamisesta, niin ristiinnaulita sen. Ja hyvin suomalaisella tematiikalla siinä suhteessa, että kirjaimellisesti kirveellä hakkaa koivut metsästä ja naulaa niistä sitten krusifiksin täristin ja pistää naulaa sitten papiin kiinni siihen niin kuin Jeesuksen Golgatalle, mutta ei suinkaan niin kuin minnekään Golgatalle, vaan keskelle... Joku puro metsässä. Niin, keskelle mänty havu metsää. Sitten, no koska se ei toimikaan, koska kädessä ei ole luuta, vaan se käsi irtosi siitä sitten. Niin sitten se käy kirveen kanssa kimppuun poliisia kohti, niin kuin yrittää hyökätä, ja poliisi ampuu tätä. Se oli se Oiva, joka ampuu sitä. Useamman ja luodit kimpos siitä kirveestä, by the way, mahtava erikoistehosta. Ammu! Tämä on varmaan ensimmäisen 5 minuutin aikana, mitä tässä tapahtuu. Joo, siis tässä on aivan järjetön niin kuin, tahti tulee uutta kamaa koko ajan. Ja siis, uusia hahmoja. Siis, uusia hahmoja, uusia koko tilanteita. Ajan, niin, ja, uusia tilanteita. Uusia aina, motiiveja. Niin. Että niin kuin, vaikea kyllä sanoa, että minkälainen tämä käsikirjoitus on ollut. Siis, onko tässä ollut? On. Kaiken järjen mukaan on ollut, koska mikä tässä on niin hämmentävintä on se, että vaikka tämä on niin sekopaista kamaa, silleen, niin kuin, että tämä heittelee tasoilta toisille ihan miten sattuu, niin tässä silti pysyy semmoinen tietty yhdenjaksoisuus. Semmoinen drive, niin kuin tuossa niin. Äskenkin sanoit sitä. Että se on tietynlainen drive, ja siis nämä kaikki nämä sivuhahmot, mitä on tosi paljon siinä, niin ne kaikki on samankaltaisia, niin kuin tämmöisiä hysteerisiä. Tässä on myös salkkareiden Ulla, oli siellä kyllä. Baarin pitäjänä. Ja tässä vaiheessa mä niin kuin, ainakin mä luulen, että okei, ahaa, tää on tämmönen niin kuin kommentaari. Lama Suomen niin kuin, tiedätkö, erilaisesta yhteiskuntaluokasta ja tällään, mutta kyllä tää teoria vesittyy viimeistään siinä vaiheessa, kun poliisit alkavat nussimaan metsässä ja pyssy laukeaa, jolloin sitten nämä kassakaapin varastaneet rosmot, niin joo, se kassakaappi jostain syystä räjähtää ja toinen niistä menee palasiksi, jalka lähti irti ja toisesta on ilmeisesti pää lähtenyt irti ja tuli mahtava repliikki siitä, että sano missä sun pääs on, etten astu naaman päälle. Missä sun pääs on? Sano, etten mä astu sun naamalle. Ja sitten sen jälkeen on auto-onnettomuus ja siihen tuli se... Kuski sanoo, mikä oli kuskannut, se oli joku eutanaasiatyyppi. Se oli joku, se otti rahaa omaisilta, jotka antoivat sitten omia vanhuksiaan hänelle armomurhattavaksi. Ja sitten ne keksivät yhdessä valheita, että nämä vanhukset on muuttanut Espanjaa ja Floridaa eläkepäiviä viettämään. Mut anyway, kuulostaa vähän crazyltä kyllä, mutta sehän tässä on, vaikka mikä tässä on crazy, oli se, että tämä toisen ryöstäjien niin kuulemma se pää lensi mettästä siihen autoon, kun ne ajo ja puri sitä, niin, sitä kuskia. Sitten sen takia ne ajo kolari. Joo. Siis pakko tässä on ollut joku symboliikka, joku, mitä tämä tarkoittaa kaikki. Mä en ymmärrä. Mä oon niin tyhmä. Tästä ei vaan saa kiinni siinä suhteessa. Siis, mun tekisi mieli sanoa, että tämä on vähän niin kuin semmoinen omituinen sekoitus temaattisesti. Sekoitus niin kuin Emir Kusturikaa, Luis Buñuelia ja David Lynchia, että siis niin kuin, tiedätkö, siinä suhteessa, että kaikkea paskaa tapahtuu, mutta vaikka ne tuntuu randomilta, niin ne on silti yhdenjaksoisia
Ja niin kuin Lynchinkin elokuvissa esimerkiksi, sun ei olekaan tarkoituskaan ymmärtää sitä, vaan sun on tarkoitus vaan päästä siihen tunteeseen kiinni ja antaa sen tavallaan sen kokonaisuuden viedä sua mukanaan siinä virrassa. Niin mä alan pikkuhiljaa kallistua siihen, että se on ehkä niin kuin se... Siinä vaan tässä vaan ehkä se ongelma, että tässä on koko ajan uutta ja niin kuin kummallista ja siis semmoista niin kuin nimenomaan semmoista symboliikkaa, mikä ei avaudu millään tasolla. Siis ei sille, että siellä on muutamia tämmöisiä yksittäisiä kohtia, niin kuin nyt esimerkiksi tässä kakkosjaksossa oli se, että nämä poliisit saavat kiimoissansa kiinni yhden rikollisen ja sitten tosiaan, sitten tosiaan siinä häntä köyttäessään käsirautoihin, niin onnistuvat vahingossa hinkkaamaan itseään sitä rikollista vasten niin, että se päätyy siihen, että nämä kiimaiset poliisit masturboivat itseään sitä rikollista pidättäessä, jolloin se niin kuin on aika selkeä viittaus siihen suuntaan tietyllä tapaa, että tämä niin kuin kritiikkinä, että Suomen poliisi on seksuaalisesti turhautunut ja purkaa tätä turhautuneisuuttaan siihen, että se pidättää viattomia rikollisia ja se on heille vähän niin kuin masturbaatiota. Mm. Ja tämä oli niin kuin silleen selkeimmästä päästä näistä symboliikoista, mitä tässä oli. Okei, riddle me this, Batman. Joo. Mitä se tarkoitti se, kun se oli se sotilaskarkuri salametsästä ja mikä niin kuin on pitkä monologi siitä, että minä haistan poliisin kiimassa. Kiimainen naispoliisi, tule tänne. Niin kuin, ja sitten nyt tapellaan urospoliisi. Tällainen, niin kuin. Joo. Okei. Okay. Että kerrankin sitä saa naispoliisia. Olen tässä ottanut vaan niin kuin haavoittuneita hirviä. Silloin kun olen saanut, okei. Okay. Niin ja tässähän oli tämmöinen niin kuin juonen käänne nyt sitten vielä tämä edellisessä osassa ollut Hessu, eli Kai Lehtisen hahmo, joka on siis tämän naispoliisin aviomies, niin hänhän on ilmeisesti joutunut vähän retuperälle urallansa jossakin kohtaa, ilmeisesti johtuen siitä, että se on viime jaksossa joutunut sinne sairaalaan. Jostain syystä. Ja nyt hän omien sanojensa mukaan tarvitsee yhden hyvän keikan, että hän saa pidettyä virkansa. Ja hän saa päähänpinttymän tämän keihäsheittäjän pidättämisestä. Ja tästä päästään niin kuin tämän sarjan hyvin kyseenalaisiin hetkiin, missä alkaa olemaan nämä lapset mukana kuvissa. Et niin kuin edellisessä jaksossa, kun oli näitä kirjastomasturbaatiokohtauksia ja muita, joissa niin kuin, kiitos tämän Turkan tiiviin lähikuvan rajaamisen, niin ei pystynyt vakavalla naamalla sanomaan, että onko ne lapset ollut silloin paikalla. Ne. Toivottavasti ei, kun näitä kohtauksia on tehty, mutta tosiaan nyt ne kyllä oli siellä. Ne hakkaa Antti Virmavirtaa kivillä päähän ja siellä kuralätäkössä pyörivät Kai Lehtisen kanssa, kun se pidättää tätä Virmaviran näyttelemää keihää heittäjää. Ja... Plus se, että niin kuin se ei pysty kävelemään, joten hän joutuu menemään rullatuolilla. Kyllä. Ja sitten meille tulee mielenkiintoinen kohtaus, missä tämmöinen romaanin näköinen henkilö ensin varastaa ruusuja, istutuksia tuosta kadunkulmasta. Hmm. Sen jälkeen se varastaa tämän rullatuolin, jonka jälkeen sitten Kai Lehtinen joutuu matkustelemaan ympäriinsä auton perässä roikkuen käyttäen rullalautaa tai sitten leikki tämmöstä kuorma-autoa. Nähtiinkö muuten sitä sen jälkeen enää tässä jaksossa? Ei mun mielestä. Eli se niin kuin lentää rotvallia päin ja that's it. Kyllä. Mutta odottaisin, että se varmaan tulee takaisin vielä tässä. Hyvin suurella todennäköisyydellä, jaksossa. Kyllä. Siis mulla ei oikeasti mitään käsitystä, mihin tää voi edetä tästä tämä tarina, koska sehän jäi, että siellä tuli tämä taikurihenkilö ja se esitteli nämä... Se oli se ylilääkäri siltä sairaalasta, joo. Martti Suosilo näyttelistä. Niin joo, se oli muuten se nimi, mitä hain tuossa äsken. Kyllä. Joo, eli se esitteli sen kolmikives lyhyen ihmisen ja sitten siellä oli muutakin näitä sen jotain näitä... Mykkä, joka kuulee suullaan ja puhuu korvilla. Joo, just näin. Joo. Ja oli joku kolmaskin vielä. Että onkohan nämä nyt sitten meidän uudet hahmot sitten siinä. Mutta siis täytyy sanoa, että niin kun, tässä oli ehkä vähemmän semmoista itkemistä ja hysteerisyyttä. Mun mielestä tässä jaksossa paljon enemmän niin kun puheenvuoroa sai nämä niin kun sivuäänet sitten, nämä sivuhahmot. Joo, siis niin kun ensimmäinen jakso oli selkeästi näiden pääosien esittely ja pohjustus. Mm.
aika selkeästi loppujen lopuksi, koska ei siinä paljon muuta ollut kuin sitä itseänsä niinkin sanotusti. Ja nyt sitten all bets are off, niin kuin kamaa tulee oikealta ja vasemmalta ja hahmoja sieltä ja täältä ja puolet näyttää joltakin pultsareilta suurin piirtein, mitkä todennäköisesti ei ole oikeasti näyttelijöitä, vaan rekrytoitu kaljapalkalla mukaan. Ja... No niin, eiköhän mennä katsoa kolmas jakso sitten, mitä se ikinä tuokaan sitten tullessaan. Joo, tämä oli tämmöinen välietappi, että oli pakko pysähtyä purkamaan tätä hommaa. Että meidän piti katsoa kaksi jaksoa putkeen ja palata vasta sitten, mutta... Tämä oli pakko pistää purkkiin välissä, mutta nyt sitten kolmasta kehi. Kolmasta siis. Ja siinä olikin sitten kolmas jakso tätä meidän hienoa Kiimaset poliisit maratonia. Juu. No niin. Eli tää jatkuu taas suoraan siitä, mihin edellinen jäi, eli tää se ylilääkäri. ylilääkäri, whatever, magister, hypnotisen ja siinä ja tällä. Ja sit yhtäkkiä tää meidän naispoltse siinä sitten riisu vaatteet ja meni uimaan. Mm. Näin houkuttelakseen nämä kaikki miehet sinne mukaansa ja sitten se alkoi hakkaa niitä siellä. Veti kaikkia dunkkuun siellä vedessä se, siihen aikaan, kun tämä miespoliisi oli haudattuna kiviröykkiön alle. Ja nyt kun puit sen tosiaan tuolla tavalla sanoiksi, että tosiaan tämä nainen riisuu itsensä houkuttelee sinne veteen ja vetää tämän dunkkuun, niin tässähän on semmoinen haiskahtaa vähän pieni kalevalalaisuus, tiedätkö, että tietyllä tapaa, ja ei siinä mitään, tämä hampuusilaumahan sitten tosiaan saadaan rautoihin ja lähdetään kohti sitten sivistystä ja poliisiasemaa ja viemään porukkaa oikeuden eteen, että moottoriveneellä, joka sattuu olemaan parin porvarin omistama. Parin maaherran ja porvarin ja kuvernöörin ja mitä näitä nyt olikaan, jotka olivat edellisessä osassa hukuttamassa tätä yhtä tyyppiä, mutta olivat niin kännissä, etteivät saaneet sitä laidan yli. Ja samaan aikaan sitten jossakin syvällä metsän siimeksessä entinen tangokuningas on vapauttanut tunnetun raiskaa ja velipuolensa vankilasta, että tänä yönä he synninpäästön nimissä haluavat lietsoa viinan voimalla omat jälkikasvunsa. Jotka ovat kaikki naisia. Ja tämän tangokuninkaan lapset oli naisia ja sitten tämän velipuolen lapset oli poikia. Niin, raiskaajan pojat. Ja he haluavat lietsoa nämä viinalla sellaiseen kiimahurmokseen, että he ensinnäkin nussivat toisensa sekaisin ja sen jälkeen syövät nämä isänsä hengiltä. Niin, ja nämä poliisit sattuu eksymään tähän bakkanaaleihin mukaan matkallansa. Ja mukana kaikki nämä niin kuin aikaisemmin pidetyt hahmot. Ja myös Kai Lehtisen näyttelemä Hessu on jollakin Jeesuksen keinolla halvaantuneena saapunut sinne paikalle. Joo, siis sehän oli yksi näistä pojista. Siis hän ei ollutkaan halvaantunut, vaan jostain syystä, kun tuli kiimaan sitten, niin... Jalat rupesi toimimaan. tässä on hyvinkin pähkinänkuorassa tämä jakso. Ja täytyy sanoa, että tämä oli näistä kyllä niin kuin puuduttavin jakso. Ihan sen takia vaan, että tässä niin kuin jumiuduttiin sen niin kuin alun 10 minuuttia varttiin jälkeen niin kuin pelkästään tähän orgioihin. Ja tässä Jouko Turkka sitten päätyy kuvaamaan todella paljon minuuttitolkulla tätä orgiameininkiä. Näkyy paljon miesten perseitä lähinnä. Ja siis niin kuin, tämmöistä niin kuin ylimalkaista niin kuin rietastelua. Kiljuntaa tällä lailla. Kunnon rienaamista. Joo, rienaamista, rapuja suudellaan ja kaikkea tämmöistä kummallista. Tämä ei oikein niin kuin etene mihinkään. Niin ei se, paljon se kiljuntaa. Tämä on episodi tässä koko saagassa. Selkeä tämmöinen niin kuin iso väliepisodi. En mä tiedä, onko se... No kun ei oikein tietyllä tapaa uskalla mennä sanomaan, että onko se niin kuin tarkoituksellista pitkittämistä vai onko sillä koko hommalla jonkunlainen funktio, koska siis, kun se ei vaikuta kummiskaan, tiedätkö, semmoiselta,
esimerkiksi niin kuin, sä teet orgiakohtauksen ja jos sä haluat vaan ryönätä sillä ja mehustella ja sokerata, niin siellä olisi hirveästi paljon enemmän graafisuutta. Joo, ja kaikkea. Tässä ei ole oikein mitään. Ei oikein ollut. Et se on vaan sitä eläimellistä hekumaa ja tykittelyä ja tälviisiä, että se on sitä riepottelua, eikä suinkaan niin kuin... Ehkä tässä halutaan sanoa jotain niin kuin siitä, että Jouko Turkka ei todellakaan arvosta Tango kuningasta, eikä tämän raiskaaja veljeen. Nimenomaan. Se saattaa olla se pääväittämä tässä kyllä. Ai niin, olihan tässä mahtava kohtaus, kun siis tota noin niin toi... Suosalo. Ja Martti Suosalo, joo. Niin, se kun se alussahan se oli tämä magister-tyyppi, niin se hypnotisoi ensin näitä poliiseja ja sen jälkeen sillä oli tota noin S-hihassa, eli sellainen pieni heittotähti ja se pisti sen sieraimeensa ja siis lisää tommosta tää olisi kaivannut. Just niinku olkoon orgiat, mutta jotain niinku just näitä tämmösiä. Pikkukivaa pöljäilyä. Niin, siis kummallisia juttuja. Mutta tää oli valitettavan tasapakso kyllä tää näistä. Joo, varsinkin edellisen osan jälkeen, joka oli semmonen niinku oikein niinku riepotteleva vuoristorataa, että niinku koko ajan joutui kahtomaan silmät lautasena ruutua, että anteeksi mitä, anteeksi vittu mitä. Niin nyt se oli sitten tosiaan, tämä oli yllättävän yhden, niinku tätä tämmönen niinku looginen, yllättävän niin, looginen niin, joo, jakso. Sitä tuossa just puhuttiin siinä, niinku, siinä keskeisestä jaksossa. Tämä on niinku siis sellainen helposti ymmärrettävä konsepti, tämä orgia juttu ja se syy, minkä takia tämä tehdään ja tällä. Ja ehkä juuri sen takia se oli semmoinen niinku tasapaksu, että se oli vähän liian pitkä ja niin kuin kesti liian kauan. Siis niin kuin vähempi olisi riittänyt kyllä, että se olisi niin kuin... Lajissansa, joo. Mutta siis se kans, mitä kans sinä puhuttiin, että niin kuin kotimaiseksi sarjaksi tämä on poikkeuksellisen tämmöinen niin hyvin häiritsevä. Joo. Siis ihan joka jakso koko ajan tämä on todella häiritsevä ja niin uhkaavan oloinen ja siis semmoinen niin kuin... Ja siis paikoittain aika väkivaltainenkin kyllä. Laissansa joo, ei niinku tosiaan ei graafisen väkivaltainen, mutta siis tässä niinku nähdään se tavallaan se käytännön esimerkki siitä, raadollinen joo, siis se käytännön esimerkki siitä, että kun sä teet jonkun tämmöisen ilkeän väkivaltaisen kohtauksen, niin sun ei tarvitse näyttää verta ja suolenpätkiä ja iljettäviä asioita, mutta kun sä oot saanut luotua sen fiiliksen, että nyt on niinku silleen paha olla. Niin tämä saa kyllä helvetin hyvin kiinni siitä, että siinä suhteessa pointsit himaa. Kyllä, pointsit himaa. Siis vähän niin kuin tämmöinen Suomen Lars von Trier. No periaatteessa joo. Tai David Lynchmäinen. Niin, sepä justiinsa. Että... Mut ei nyt ihan suoraan tietenkään, mutta niin kuin kuitenkin siis sama hengenheimolaisuutta. Joo. Selkeästi on näistä Jurkan sielun maisemassa kyllä. Joo, näissä. Siis kyllähän tämä vähän... Nyt kun tätä on 3 jaksoa kattonut tätä touhua, niin sitä rupeaa pikkuhiljaa ymmärtämään, että tämä on ehkä vähän hautautunut tämän turkkalaisen ilmaisun maineen alle. Että kun kuvataan sitä tiukkaa lähäriä räkiimisestä ja ulvomisesta ja itkemisestä ja tämmöisestä, niin totta kai se on se ensimmäinen, mihin sä kiinnität huomiota. Niin. For obvious reasons. Niin. Mutta musta alkaa niinku pikkuhiljaa tuntumaan siltä, että täällä kaiken tämän alla on ihan niinku jopa oikea teos. Niin. Joo, siis niin hyvin persoonallinen joo. Teos kyllä. Ja niinku siis niinku sitä en kiistä missään vaiheessa, etteikö tämä olisi, vaikka tämä oli tylsä jakso, tämä viimeinen, tämä on koko ajan kuitenkin kiehtova ja mielenkiintoinen, että okei, mitä seuraava? Nimenomaan. Mitä tässä voi seuraavaksi tapahtua? Mitä ihmettä ne on keksinyt? Kyllä. Ja se pitää niin kuin mun mielestä niin kuin, pitää kyllä otteessa siinä mielessä. Ja niin kuin sanottu, niin kuin, tämän tyylistä niin kuin tämmöistä niin kuin, Lars von Trier-mäisyyttä tai uhkaavuutta ja tämmöistä kummallista outoutta, niin ei Suomessa kyllä kauheasti näe. Ei ihan liikaa. Ja siis niin kuin tosiaan yksihän tämän niin kuin jakson tämmöinen... Elementtihän on siinä, että tämä tangokuningas velipuolinen ovat päättäneet tosiaan päättää päivänsä syystä X, mutta näin niin kuin synninpäästöllistä syistä ilmeisesti tai muuta vastaavaa. Ja ne puhuu koko jakson ajan tästä, että sitten kun nämä lapset on juotettu humalaan ja saatettu kiimaan, niin he kiiman hurmoksissa sitten uhraavat heidät ja raatelevat paloiksi, syövät joko itse tai syöttävät ravuille.
siitä puhutaan niin paljon sen jakson aikana, että sitä ei enää, sen tavallaan niin kuin... Se uskoo. Sen uskoo, joo, mutta tavallaan se myös niin kuin vähän unohtuu. Ja sitten kun se tapahtuu, niin. Se ei ole mitenkään erityisen graafinen ne. Kohtaus, mutta jumalauta se tuntuu iljettävältä. Niin silleen... Joo, ja kai ne. Se nyt ilmeisesti niin kävi, koska niin kuin se kuuluu sen tyylistä lätinää kuuluu. Kyllähän siellä jonkun verran näkyy kumminkin pieniä veriefektejä ja tämmöisiä, mutta koko ajan kuvataan heiluvalla... tiukalla lähikuvalla olevia yksittäisiä freimejä, kuinka käsi ottaa kiinni löysestä nahasta ja rupeaa repimään ja leikataan saman tien pois. Ja istutetaan se mielikuva. Seuraavaksi maassa on verta, niin kyllähän se toimii. Koko ajan vaan soi päässä Cannibal Holocaustin tunnari, kun sitä kahtoi. Niinpä. Ja sitten tämä loppu oli jälleen kerran siis tosi, tämä loppu kun seilätä. Mielestäni jotenkin hauska kontrasti se, että ollaan ensin siinä orgioissa, sitten aletaan syömään ihmisiä, sitten niin, poliisiauto tulee tällä ja sitten tulee pysäytyskuva siihen ja lopputeksti. Me ollaan nyt katsottu kolme jaksoa tänä iltana tässä ja kello alkaa olemaan kohta puoli yö tässä, että ehkä me jätetään sitten näin. Ehkä me pidetään pieni välikuulema tässä ja kyllä. Palataan astialle sitten. No niin, Jere, sinä on pari viikkoa vierähtänyt viime kerrasta, kun katselimme kiimaisia poliiseja, mutta onneksi tänään saatiin sitten aika sovittua ja jatkettiin tätä meidän joukoturkka-odysseijaa, pyhää odysseijaa, ja pääsimme katsomaan Kiimaiset poliisit jakso kolmosen. Nelosen. Totta. Joo, mä muistin, että se on, me katsottiin vasta kaksi, mutta sehän olikin jo neljäs. Kyllä, kolmosessa oli Kiimaisia kannibaaleja. Joo, eli toisiksi viimeinen jakso tästä hienosta sarjasta sitten. Niin tässähän hommat menee sillä lailla, että tämä on ehkä alusta vähän tuntuu sillä lailla, että tämä on jopa aika rationaalinen. Eli tässähän tämä Oiva ja Marita sitten palavat poliisilaitoksen tämän hurjan kannibaaliseikkailun jälkeen. Kyllä, sitten. Kyllä, siellä on auto täynnä maaherroja pidätettynä ja Kai Lehtisen näyttelemä häpäisty poliisi Hessu on hakemassa virkaansa takaisin ja tosiaan selittelemässä tekojansa ja no niin kuin sanoit, niin tämä alkaa niin kuin silleen... Ihan niin kuin poliisisarja. Periaatteessa sillä erotuksella, että siinä on vaan tämä turkkalainen ilmaisu on taas hyvin vahvasti läsnä. Mm. Mutta niin kuin muihin aikaisempiin jaksoihin verrattuna, niin tämä on tarinan kuvaltansa alkuunsa huomattavasti selkeämpi kuin aikaisemmat jaksot. Eli kunnes. Kunnes, joo. Mutta ennen kuin mennään siihen, niin siis tässähän Marita ja Oiva vuorotellen niin kuin tilittävät sitä. Ikään kuin tekisi raporttia tästä heidän odysseijansa. Kyllä. Mutta ei se oikeastaan ole siitä kiinni, vaan se ehkä enemmän on tämmöinen raportti heidän omasta elämän eksistentiaalista tuskastaan. Ja siis semmoisesta, että niin kuin ikään kuin se olisi omasta elämästään syytettynä. Niin, siis se on jollain kummalla. Kummallisella tavalla. Paremman termin puutteessa vähän niin kuin tämmöistä itse tutkiskelevaa synninpäästöä niin kuin siinä suhteessa, että ne miettimällä miettii sitä, että mitä he ovat tehneet ja mitä se on aiheuttanut ja mitä se on tehnyt heille ja heidän ympäristölleen ja heidän ihmisilleen ja ylipäätään mitä se on tehnyt heille poliiseina. Joo. Ja siis siinähän se hassu puoli tässä sarjassa tuleekin, että tässä jaksossa, että tässä ei pelkästään mennä tänne hahmojen eksistentiaalisuuteen, vaan tässä myös yhteiskunnan ja poliisina olemisen. Niin, ja siis se oikeudenmukaisuuden, niin. Siis niin kuin tämmöisen niin kuin, hyvin fundamentalistisiin filosofisiin kysymyksiin, että niin kuin, onko oikeus oikein ja onko tuomio vai pitäisikö se olla kostoa koston perään, onko laissa mitään järkeä. Siis niin kuin mielenkiintoisia kysymyksiä, mutta siis mun mielestä Turkka, joka on tämän käsikirjoittanutkaan, niin ei ehkä malta mun mielestä niin kuin rationaalisesti käsitellä tätä aihetta kuitenkaan. Se on kauhean tyydyttävällä tavalla ainakaan. Kyllä. Ja siitä päästään siihen kysymykseen, että tarvitseeko sen myöskään. Siis, ei varmaankaan. Niin, mä olen niin kuin tähän neljännen jakson loppuun asti mä olen jo toistellut itselleni jokaisen jakson kohdalla jatkuvalla loopilla tätä. It's only a TV series. It's only a TV series. Tämä ei ole totta. Siis sitä, että...
tämän sarjan tagline on nimenomaan, että rangaistuksena Suomen kansalle ulkomaalaisten poliisisarjien palvonnasta. Ja mä näen tässä niin kuin koko ajan sitä, että keksi joku amerikkalaisen poliisisarjan klisee, niin se on vähän niin kuin otettu tässä ja väännetty semmoiseen överimuotoon. Eikä mitenkään sillä lailla tai tehdä parodiaa, vaan hyvin omintakeisella tavalla väännetty niin kuin irvokkaaksi ja niin kuin sellainen twisted. Niin, siis niin kuin tälleen vähän ajatuksena, ja siis suomalaisuuden kautta nimenomaan, koska siis no jos ajatellaan vaikka amerikkalaisia poliisisarjoja tuolta aikakaudelta 80-90-luvulta ja tälleen, Silkkejä luota ja Miami Vice ja kaikkia tämmöisiä, nehän möi seksillä. Mm. Ne möi nimenomaan seksillä ja sillä ajatuksella siitä, että kaikki on niin kuin hienompaa kuin ne todellisuudessa on, ja se loi semmoisen tavallaan valheellisen kuvan realismista ja muuta vastaavia. Tässä sitten alkaa olla nimenomaan sitä vitullista kiimaa ja rökkimistä. Mm. Niin se on mun mielestä, se alkaa tukemaan semmoista tietynlaista, tietynlaista niin kuin omintakeista parodiaa. Joo. Tässähän myös tavataan sitten ensimmäistä kertaa sarjassa tämä poliisipäällikkö, jota näyttelee Paavo Liski. Joo, eli tunnettu muun muassa Tuntemattomasta sotilaasta ensimmäisestä. Ei ensimmäisestä, vaan Mulberryn versiosta. Mulberryn versiosta. 80-luvun versiosta. Okay. Eli Antero Rokkaa siinä. Se on kyllä mun suosikki Tuntematon sotilas. Mä en nyt yhtäkkiä muista tota, mutta ei se nyt olisi ensimmäinen kerta, kun mä oon unohtanut jotain asioita todellakaan. Mutta niin kuitenkin se on ehkä näistä kaikista näyttelysuorituksista kaikkein rationaalisin kuitenkin. On. Ja huomaa siinä, niin kuin sanoit siinä, että tota, tämä on ammattinäyttelijä, pitkän linjan ammattinäyttelijä, eikä niinkään Turkan koulukunnasta. Joo, siis nimenomaan Taisto Reimaluodossa, Merja Larivaarassa ja Kai Lehtisessä näkyy nimenomaan tämä Turkan kädenjälki niin vahvasti, että he ovat Turkan oppilaita ja he ovat tavallaan tämän ilmaisun sitten Turkan metodien myötä löytäneet, mutta Liskillä taas puolestaan sitten, kun on vuosikymmenien kokemus siellä taustalla, joka on tavallaan niin kuin vaan muovautunut vuosien saatossa, niin sitä näkee selkeästi sen, että Liski on saanut kiinni sitä Turkan ideasta ja näyttelee sitä täydellisesti, mutta se ei silti elä sitä eksaktisti samalla tavalla kuin nämä edellä mainitut. Joo, kokee sen vähän erilaisena kuitenkin ja se näkee siitä, mutta en mä sitä kritisoi ollenkaan, että niin kuin se olisi huono suoritus. Ei. Päinvastoin. Ja siis täytyy sanoa, että nämä kaikki roolisuoritukset on erittäin hyviä. Siis tässä eläimellisyydessä. Ja siis, niin kuin sitä me puhuttiin tuossa kesken jakson, että sakeli, että siis yhdellä otoksella, joka voi jatkoa minuuttitolkulla, niin siis se niin kuin semmoinen ahdistus ja angsti ja raivo, kuinka se purkautuu sillä. Siis se on vaikeeta, jumalauta. Vittu, kun se ei katkea missään vaiheessa. Se jännite vaan pysyy koko ajan. Sitä ei ole leikattu mitenkään. Ei. Siis se on käsittämätöntä. Ja muutenkin se kameratyöskentely tässä on kummallista. Siis sillä, että ensinnäkin meillä on niinku tämmöisiä erikoislähikuvia tällä rajattu. Osa, kyllä. Niin. Ja sitten se puheen suunta, katseen suunta ja puheen suunta, se aina vähän vaihtelee. Mistä syystä? Mä en tiedä, niinku ikään kuin se puhuisi isommallakin joukoille nämä henkilöt, jotka puhuvat päät, jotka puhuu siinä. Ja mietittiin siinä sitten, että onkohan tämä se kyse siitä, että se puhuu meille katsojana, siis isolle yleisölle, Suomen kansalle, niin kenties. Vai onko nämä niinku tämmöisiä niinku ajatus, tiedätkö? Ajatussuuntia, niinkin sanotusti. Ajatus. Että mutta siis vain ainoastaan varmaan Turkka tämän asian tiesi, ja sitähän me ei voida enää kysyä valitettavasti. Valitettavasti ei. Tätä vaan niin kuin sekoittaa tätä pakkaa se, että tämä kuvaus on tehty hyvin epäkonventionaalisesti siinä mielessä, että suojaviivaa ei ole olemassakaan. Se on heitetty ikkunasta pihalle ekan minuutin aikana. Ja tosiaan just tämä, että niin kuin nämä huomion suunnat, ne on ihan jokaisessa kuvassa aina eri. Niin. Että niin kuin just tämä, että puhuuko se nyt Suomen kansalle, onko nämä ajatussuuntia vai mitään, niin siinä on aina jokaisessa kuvassa on kumminkin yksi kiinnekohta, mihin se puhuu suurimman osa aikaa. Ja sit välillä niin, mutta kun sekin vaihtuu tälle joka kuvassa eri suuntaan. Niin, mä juttelin tästä sulla jo ja sitten Jere katteltiin tota noin enemmän. Ja sitten me myös katselimme kolmosjakson ja kakkosjakson ja sen lisäksi varmaankin katselemme kohta viidennen jakson ja kaikkihan me katsomme näitä jaksoja vai mitä. Niin, suurin piirtein. Mutta niin kuin siis tämä on ehkä huonosti selitetty, mutta se tuntuu, siis jälleen kerran tästäkin tulee sellainen kummallinen fiilis, että niin, mistä tässä on kyse.
Mutta sitten tietysti, jos puhutaan kummallisesta fiiliksestä, niin sittenhän täällä, siis varsin ehkä tämmöinen, niin kuin, sanotaan, pitkäveteinen jakso tämä, että siis paitsi että meillä on mahtavia roolisuorituksia, pitkiä ottoja, missä ne tilittää tätä, niin yhtäkkiä sitten tota noin, niin vedetäänkin sitten niin kuin ihan uusi vaihe silmään. Up to fucking 11. Up to the fucking 11. Eli siis tämähän yhtäkkiä vaihtuu siihen, että Oiva ja Marita on nussimassa mettässä. Siellä Pyynikin harjun metsissä. Kyllä. Ja sitten Oiva kysyy, että pitäisikö meidän mennä katsoa Hessun katiska. Ei tarvi, eikö sulla tää katiska riitä, niin kuin se Marita sanoo sitten. Ja sitten näytetään Hessun katiska päässä. Joo. Se juoksee ympäri Mustanlahden, Tampereen Mustanlahden maisemia. Näitä itse asiassa on vaikea tunnistaa näitä maisemia, mutta näin, mielestämme... 30 vuotta myöhemmin. Niin. Mutta mielestämme me osattiin niin kuin pointata ainakin tämä Naistenlahden voimalaan se palkki, joo, mikä on vielä tänkin päivänä siinä, kyllä, keskellä sitä Lahteen. Mutta anyway, niin siellä se juoksee se katiska päässä ja välillä siinä on kuolleita kaloja kiinni ja jopa kuollut kissa. Joo, ja mä toivon vittu, että se ei ole oikein kuollut please kissa. God, no toivottavasti sitä ei tapettu tätä varten. Kyllä, koska, tai sitten toivottavasti oli kuollut jo ennestään niin sitten, mutta eniten, mutta siis niin kuin tosi groteskia, outoa ja kummallista. Ja sitten välillä se katiska myös on palavaa paperia täynnä. Niin, nyt tää sen vitun keksinnön palaamaan. Ja siis Kai Lehtinen on koko ajan, joo, siellä sisällä. Joo. Ja ihan niin kuin tässä ei olisi tarpeeksi. No totta kai siinä on kohtaus, missä Mikko Kivinen kusee sen päälle, totta kun se on katiskassa. Siis obviously. Ja joku toinen spukee. Ja joku toinen spukee, niin. Joku rantojen mies. Siis ilman mitään syytä, by the way. Mutta ihan pahin kohtaus, mikä niin kuin sai itseni ainakin niin kuin oikeasti ihan vilpittömästi huutamaan Herran Jumala ääneen, on se, että yhtäkkiä taas kerran out of the fucking blue leikataan siihen, että siihen katiskaan on sidottu hinausköysi. Joo, sitä joo vedetään auton perässä se ja juoksee. Kai Lehtinen juoksee kuin mielitautinen. Ja siis oikeasti lujaa. Ja oikeasti lujaa, kunnes jossakin vaiheessa yllätys, kun sitä on kuvattu tarpeeksi pitkään kaatuu yhdellä otolla, niin siltä loppuu voimat ja se kaatuu. Ja jää, raahautuu siihen. Sitten se raahaa se vitun auto sitä katiskaa, missä on Kai Lehtinen sisällä pitkin maita ja mantuja asfaltilla ja sepelisoralla. Herran Jumala! Joo, siis niin kuin, täytyy sanoa, että siis tämä ei voinut olla niin kuin naarmutta tehty otos kyllä. Juu ei. Niin kuin, Jesus Christ, että siitä pitäisi antaa niin kuin tämmöinen stuntibonus myös. Joo, vähintäänkin. Siis ja minä kun luulin, että se saatana skeittilauta homma oli hurja. Joo, niin siis se pari jaksoa taaksepäin se, kun se meni auton perässä kanssa, mutta skeittilauta. Mikä tää juttu niin kuin? Ja sitten taas tapahtuu crazy, että ilmeisesti Heikki kuolee tässä, mutta ei hätää, se herätetään henkiin. Siis noilla akkukaapeleilla. Joo. Siis sille annetaan kickstartti siitä, joo, niin kuin katiskaan annetaan vähän virta. Kyllä. Ja se taas on raahataan hengiltä se auton perässä, niin ne polttaa sen vittu siinä kokoollakin siellä katiskassa. Niin, mikä se juttu oli? Ja sit kun se on delannut, niin sitten tosiaan joku random jävä tulee tosiaan akuun kanssa akkukaapelit käteen siinä ja rätkii sitä katiskaa niin, että kyllähän siellä virta juoksee ja Kai Lehtinen on edelleenkin sillä sisällä ja sitten annetaan sähköä. Mä en kyllä usko, että se oli oikeasti tässä kohtauksessa, koska ei sentään varmaan Jurkkakaan niin hullu ollut. Se oli kuvattu sillä lailla, että siellä saattoi olla niinku vaan niinku täytetty, tiedätkö, no, joku se, nukke. Se on tietkö sama hammoksen vitun kissan kanssa. Mä todellakin toivon, että on juttu on näin. Tätä me emme tiedä. Ehkä justiin Kai Lehtinen tietää itse tämän. Kai Lehtinen, jos katsot tätä, niin arvostamme faktatietoutta. Pistä kommenttiin, että olitko se siinä. Meitä kiinnostaa oikeasti. Joo, mutta siis niin kuin tosi crazy vaihde menee päälle. Ja sitten siinä on myös tämä ihme pankkiryöstäjä on siinä. Joo. Että kun nämä, siis Oiva ja, muuten by the way, Oivan sukunimi on Oiva Suomalainen. Eli tässäkin on ehkä vähän joku tämmöinen... Se on tämmöinen perisuomalainen, oikein hyvä suomalainen, paitsi että hän on sekopää ja niin hyvin kiimainen. Hyvin kiimainen, koska taas siellä nussitaan puskassa. Ja sitten yhtäkkiä siellä on niin kuin siis pussillinen rahaa ja haulikko niiden jaloissa. Kyllä. Taas kerran löytyy kivien alta, kun kivien ne alta köyrivät siellä menemään ja potkivat maata. Ja siis sitten on tämmöinen pankkiryöstäjä, minkä ne sitten vapauttaa, että me eipä ryöstää. Niin tässä puhuttiin papinkadon kopista. Kyllä. Ja tästäkin me pystytään paikantamaan se, että se on ollut 90-luvulla siinä jossain Tampereen työväen teatteria vasta. Jossain siellä Satamakadun ja Papinkadun risteyksessä väittäisin. jossain siinä, mutta anyway. Mutta siis tässä jotenkin tuli fiilis, että niin kuin tiedätkö,
siis Turkan tarinan kerronta on välillä muuttuu semmoitteeksi niin kuin hyvin unenomaiseksi, tiedätkö, että ne on se, että asioita niin kuin kohtauksen luonne voi lennosta vaihtua. Ihan niin kuin sä untakin näkisit jostain, että okei, mä käyn kaupassa ja sitten yhtäkkiä niin kuin siellä on hirvi, saatkin hirvimetsässä. Ja, tiedätkö, niin, kuin, niin se, koska niin kuin kauppaan mennessä hirvimetsälle niin, eksyy. Ja... Niin siis siellä, mutta se niin kuin ei yhtään niin kuin kyseenala, kukaan ei kyseenalaista tässä, koska ei. Ne ilmeisesti elää tässä unessa. Tämä on niin kuin tämmöinen logiikkaa, kaikennäköistä logiikkaa, tarinankerronnoissa ja konventionaaleja ja siis niin kuin myöskin tämmöistä, niin kuin, no ylipäänsä mitään tarinankerronnan konventioita, niin uhmaava teos kyllä kaikin puolin. Kyllä, ja siis tämähän on hirveän raaka teos niin kuin siinä suhteessa tunnelmaltaan, että siis tässähän ei ole graafista seksiä tai väkivaltaa käytännössä katsottuna ollenkaan. Kaikki on eläimellistä. Kaikki on eläimellistä, mutta tässä on koko ajan, mun mielestä puhuttiinkin jonkun jakson jälkeen tästä, että miten tässä on koko ajan semmoinen tietynlainen pahan uhka tai väkivallan uhka koko ajan päällä. Ja se ei ole kyllä hellittänyt vielä niinku neljännenkään jakson loppuun mennessä. Että mä nyt argumentoin tässä vaiheessa sillä tavalla, että tästä teoksesta voi olla montaa eri mieltä, mutta kuinka moni ohjaaja Suomessa oikeasti on pystynyt pitämään näin pitkän aikaa, näin intensiivisen fiiliksen tiukassa otteessa. Ja siis niinku vaikka outoa, mutta siis täysin niinku oma linjansa. Joo. Täydellinen, täysin uniikki teos, ja sitähän puhuttiin, että niinku, siis kaikkein lähimpänä justiin on niinku Suomen David Lynchia kyllä tämä. Periaatteessa Lars von Trier. Taidettiin jo sanoakin pari tuossa aikaisemmin, mutta kuitenkin pidän Lynch edelleen. Niin. Lynch von Trier-meininkiä hyvinkin vahvasti ja tosiaan just niin se nimenomaan siinä, että sun ei ole tarkoituskaan ehkä ymmärtää, mitä siinä tapahtuu. Sun on tarkoitus olla vaan sen väkivallan riepoteltavana. Niin, se on semmoinen subjekti, se kohde, tämän toiminnan kohde. Kyllä, juurikin näin. Joo. No, Vilhard, mitä sinä odotat viidenneltä ja viimeiseltä? Mä odotan, niin kun, siis sanotaan, että all bets are off, mutta niin kun, en odota niin kun, ainakaan niin kun, kauhean... Niin kun, tavanomaista päätöstä niin kuin TV-sarjalle kyllä. Odotatko sinä lunastusta? Sellaista, että tämä viides jakso niin kuin lunastaisi tämän kaiken sillä tavalla, että nyt on kuva auki. Ja... Ei. Siis se olisi sitä konventionaalisuutta kyllä. Ja mä en missään vaiheessa odota sitä, mutta niin kuin, odotan kyllä mielenkiinnolla, mitä tämä viimeinen jakso tuo tullessa. Kyllä, näin neljä jaksoa kattuneen, niin jumalauta, minä haluan nähdä, miten tämä päättyy. Niin, joo, siis se olisi tosi bummer, jos tämä niin kuin, huomaa, että levy olisi korruptoitunut ja sitten niin kuin, seuraavan päivänä kuolisin. ei ikinä saisi tietää, että mitä tässä viidennessä jaksossa tapahtuu, mutta eiköhän mennä nyt äkkiä katsomaan, ettei kuolla sitä ennen. Tehdään näin. Joo, yes. Jahas, syöniidi. Se on sitten siinä. Kuules Jere, perhana sentä. Me teimme sen. Se on hänessä. Me teimme sen. Se oli Den Gliederin. Kyllä joo. Tuossahan vähän ounasteltiin, että niin tullaankohan me näkemään kuitenkaan mitään semmoista kauhean tyydyttävää klosurea tässä viimeisessäkään jaksossa. Ja kyllähän se vähän näin oli, että vastaus on lyhykäisyydessään ei. Ei nyt varsinaisesti. Ei varsinaisesti. Ei nyt varsinaisesti. Mutta täytyy sanoa, että tämä oli ehkä niinku tällainen, jos näin voisi sanoa, ehkä niinku toiminnan täyteisempi sarja. Joo. Eli siis, joo. Niin, sehän alkaa siitä, kun... siitä, mihin viimeinen jakso jäi, mutta sitten sen jälkeen se siirtyy Pyynikin torille. Kyllä. Siis, ja siinä meidän poliisipariskunta päättää sitten, että nyt menee nussimaan poliisiauton katolla. Joo, he ovat tulleet siihen tulokseen tosiaan, että rikoksia ei voida konventionaalisilla annetaan hipille pamppua -mentaliteetillä ratkaista. Jotenka nyt julistamme kaikille läsnäolijoille ja katsojille, että nussimalla tässä auton katolla te katsokaa kaikki seksuaalirikolliset, kaikki seksuaalimurhaajat, raiskaajat ja muut, että mitenkä nainen antautuu normaalisti ja mitenkä tämä on se, mitä pitää tavoitella. Antaa kaikkensa. Eli niin kuin lyhykäisyydessään he
uskokaa tai älkää, niin yrittävät hyvyydellä. Jos tästä niin kuin saa sen käsityksen, että hyvyydestä on kyse, niin hyvyydellä yrittävät korjata yhteiskunnan seksirikollisongelmat. Niin, tai ehkä niin kuin antaa niin kuin yhteiskunnalle sitä, mistä on puute. Joten näin ratkaista kaikki maailman ongelmat tai jotain. Ja voi pojat, kuinka se suunnitelma backfirea ja pahasti. Eli ilmeisesti kaikki lapset tulee paikalle katsomaan. Lapsiakin, kyllä. Lapsia tulee paikalle katsomaan ja sitten tämä kummallinen sivusta katsoja äiti tulee vauvaansa kanssa. Huumeäiti tulee ja käynnistää auto. Tai ensin tiirikoi. Varastaa poliisiauton, jonka katolla nämä pariskunta on nyt köyrimässä. Ja... joo, ja siihen tuli vähän mieleen tämmönen Jackie Chan-stuntti tyyliin, että siis ei mitenkään ihan hiljaa ajanut tää. Joo, ei, kyllä se painoi niin katuja menemään siellä niin lujaa kuin Tampereen keskustan kadulla nyt voi painaa menemään ja tälleen. Ja en mä nyt varsinaisesti nähnyt mitään turvapaljaita tai tämmöistä. Mä en usko. Siellä on. Merja Larivaara ja Taisto Reimaluoto ollut tosiaan niin kuin ihan oma onnensa nojassa ja saaneet vähän maistiaisia siitä, mitä Kai Lehtinen on parissa jaksossa joutunut jo sietämään. Joo, kyllä tässä mentiin kyllä ihan niin kuin tällainen niin kuin onnenhaltijan hyvässä hengessä, tiedätkö sä, että niin kuin, toivottavasti mitään ei tapahdu. No, mitään ei ilmeisesti tapahtunut kuitenkin ja sarjahan jakso jatkuu sitten hyvin vapaamielisesti seuraavaan kohtaukseen ilman mitään esittelyä, että semmoinen farmariauto ajaa mettässä tai pellolla. Niin, tämä huumeäitihän siis, kun se hylkää sen poliisiauton, niin hän seuraavaksi varastaa sitten tosiaan tämmöisen farmariauton ja lähtee sillä karkuun. Jonka jälkeen pari paikallista junttia ajaa sitten takaa. Jepä. Oliko ne siellä autossa sen kanssa? Mistä ne tuli? No, anyway. Jostakin. Sitten tulee varsin häiritsevä raiskauskohtaus kyllä joo. Tässä on siis pitkä. Pitkä kohtaus. Ja häiritsevä. Varsinaisesti mitään niin kuin kauhean raflaavaa ei nähdä, mutta siis kohtauksen yleinen semmoinen häiritsevyys on niin kuin hyvin. Koska siis nämä raiskajat on tosi kiimaiset. Tällä. Ja sitten se että niin kuin, toinen näistä raiskaajista pitelee sitä vauvaa sylissä ja se vauva pakottaa itkee. Pakottaa katsomaan sitä vauvaa, sitä touhua. Niin, ja... tai siis yrittää niinku hyssytellä tällä ja vauva katselee sitä vielä. Sitten oltiin tarpeettoman julma sinänsä. Ja joo, siis niin... ja sitten kun se näytetään kumminkin aika selkeästi, että sitä ei ole kuvat rikattu millään tavalla, niin. Vaan siinä on niin kuin kaksi näyttelijää oikeasti tekevät äärimmäisen epämiellyttävää graafista raiskauskohtausta. Ja samaan aikaan toinen näyttelijä pakottaa taaperolapsen katsomaan sitä, niin mä ymmärrän, että vuonna 1993 tämä ei ehkä ole ollut silleen kenellekään käynyt mielessä, että tämä saattaa tehdä jotakin taaperolapsen psyykkeelle, mutta Jesus fucking Christ oikeesti. Tämähän on, taapero on varmaan nyt joku parikymppinen. No siis 30 käy. Eiku niin joo, aivan. 10. Aivan joo, yksi vuosikymmenen. No 10 vuotta sinne tänne. No joo, tekis kyllä mieli, jos siellä katselet tätä, joka näytteli taaperolasta tässä raiskauskohtaisessa. Toivottavasti sinulla on kaikki niin, hyvin. Pistä kommentteihin. Toivon parasta se kyllä. Joo, siis niin kun, mun on vaikea nähdä kauheasti yhteyttä tähän, mutta siis silleen, että ilmeisesti kuitenkin paikalle osuu Oiva ja se näkee tässä raiskatuissa naisessa sitten Marita. Ennen kuin Oiva tulee paikan päälle, niin tämä pari jaksoa sitten näkemämme suomalainen häpäisty urheilusankari ne. Tulee paikan päälle ja Suomi verkkareissaan sitten todistaa tämän julman teon ja tokaiseekin ääneen, että mitenkä siis alleviivaa tämän julman. Suomessa. Että Suomessa äitiä lapsen katsellessa. Ne. Ja tästä hyvästä ensin A ottaa keihäheittokeihään ja lävistää toisen näistä tyypeistä ja sen jälkeen vetää jalkaansa tuommoisilla piikeillä olevat juoksupiikkarit ja polkee sen toisen yhden jauhelihaksi ja maahan. Ja nyt mennään niin silleen mallia. Tämä on niin silleen, tiedätkö, Charles Bronsonin Death Wish, että on niin kuin yksi maailman historian iljettävimmistä raiskauskohtauksista ja sen jälkeen tulee tämmöinen niin kuin todella katarttinen väkivaltainen kosto. Siis tämä on niin kuin sinänsä niin kuin merkillistä, että tämä on niin kuin ainoa kerta, kun Jouko Turkka suu periaatteessa katsoo tämmöisen niin kuin, yleisesti niin kuin filmikonventioita myötäilevän niin kuin ratkaisun, eli niin kuin paha saa palkkaansa niin kuin tässä. Mm.
Toki sitten heti perään tulee nimenomaan juuri tämä Oiva tulee paikan päälle ja julistaa siinä, että tämä teko ei tehnyt sinusta sankaria, tämä teki sinusta vain rikollisen. Vain rikollisen, joo. Eli niin kuin tavallaan se on se katarsis, mutta samaan aikaan niin sitten se vääntää niskat siltä katarsikselta nurin silleen, että niin, että muistapa sitten, että Suomessa meininki on tämmöistä. Niin. Että Eli sua ei juhlita tämän takia, vaan sä olet vain rikollinen. Jälleen kerran uusi rikollinen, kyllä. Taas kerran palataan nimenomaan tähän kostoksi Suomen kansalle ulkomaalaisten poliisisarjojen palvomisesta. Mutta sitten kyllä niin kuin taas mennään ihan oudolle urille. Siihen meidän toinen sankareistamme, Heikki, pyörii jossain paikassa, mitä me ei oikeasti tunnistettu. Se ei ole Tampereella kyllä. Se on joku patoalue. Joku voimalaitos, vesipato. Joo, jossakin. Ja siis tämä kohtaus jatkuu ja jatkuu. Se pyörii siinä ja minä näen 20 000 ambulanssia, 30 000 ambulanssia, 20 000 lääkäriä ja tämä on sitä ja tätä ja tällaista, niin kuin, siis hyvin tämmöistä niin kuin taiteellista monologiaa. Hohkaamista. Hohkaamista, pyörii siellä ja hyppii niin kuin, tiedätkö, kaiteiden yli. Ja me ei oikein kummakaan varmaan, siis mä en aika, siis missä tässä kohtauksessa on kyse? Siinä on vielä semmoinen, että ne hyppää yhdessä, tämän Oiva saapuu paikalle, hyppää sinne järveen ja siellä on semmoinen järviluola. Ja ne ui ja niiden tarkoitus on pelastaa tämä Marita. Ja sitten Marita tulee hakemaan, että no niin, miehet, älkää saatana palarko siellä. Niin siis sen verran backtrackkään vielä tässä, että tosiaan tämä huumeäiti, joka oli tässä graafisessa raiskauskohtauksessa uhrina, niin kun Oiva tulee paikalle ja sanoo tälle suomisankarille, että sinä olet vain ja ainoastaan rikollinen, niin niin tosiaan, no tietysti tämä suomisankarihan sitten tekee suomalaisen ratkaisun ja pistää kuulan niin, kalloonsa. Joo. Matti! Tämäkö sun vielä piti? Jeesus vitun Kristus, oikeasti näyttelijä on pistetty ampumaan itseään niin kuin tältä etäisyydeltä. Blänkillä suoraan ohimoon, ei käy kateeksi. Joo. Ja sen jälkeen tosiaan Oiva rupeaa näkemään tässä huumeäidissä. Sillä tosin oli kyllä sellainen paita päässä sitten. Niin, blokkaamassa sitä, mutta veikkaan, että se ei silti ole kivalta tuntunut. Mutta joo, niin Oiva näkee siis tässä huumeäidissä Maritan ja sen takia saa tämän, niin kun millään ei ole enää mitään järkeä, poliisi on epäonnistunut fiiliksen päälle ja pakenee sinne kaivospato-voimalaitosjärvi-juttuun ja Hessu sattuu olemaan siellä jo valmiina, koska hän on jo aikaisemmin epäonnistunut, niin kuin edellisessä jaksossa nähtiin. Ja tämä kyseisen voimalaitosepisodin guide, korjatkaa toki jos mä oon väärässä, mutta pointti on kai nimenomaan olla tämmöinen niin kuin jonkunlainen limbo poliisille, Suomen poliisille, että ne eivät pysty käsittelemään rikosta ja oikeusseuraamusta ja tämmöisiä asioita ja ne yrittävät paeta, mutta sitten tosiaan Merja Larivaaran näyttelemä Marita tosiaan sitten pakottaa nämä jätket pois sieltä Jordaniasta, että nyt vittuun sieltä. Ja siis se ei varmasti ole niinku sattumaa se, että se on nimenomaan patorakennelma, missä tämä on niinku tämä kummallinen performanssi tapahtuu sitten. Kyllä. Ja luolaan mennään. Luolaan mennään, niin kuin pimeyteen piiloon ja etsimään. Ja varmaan niin kuin varsin hyvin tiesi, että tämä Marita ei ole siellä. Mutta sitten se onkin siellä. Niin, koska se tulee hakemaan ne sieltä. Mutta anyway, sittenhän päästään sinne, missä tämä oikea rikos tapahtuu. Niin tapahtuu koko sarjan niin kuin loppuhuipentuma toisin sanoen. Niin, eli siis tämmöinen porvarisäijä tulee sanoa, että vittu nyt sitten tänne kytät. Mä haluan, että te tapatte nää saatana. Aseet mukaan, käsiraudat mukaan, pamput mukaan. Niin. Nyt on tapahtumassa rikos. Joo. Ja se johdattaa, tämä kyseinen porvarisherra johdattaa nämä poliisit sitten kartanolle, missä ulkomaalaiset bisneskapitalistiherrat polttelee isoja lihavia sikareita, puhuvat englanniksi siellä ja kaikkea tämmöistä. Ja poliisit kahtoo tyhmistyneenä vieressä, että mitä täällä niin kuin tapahtuu. Ja Leif Wagerin näyttelemä tosiaan porvarismies sitten tosiaan selittää, että ettekö te näe, tässä on tapahtumassa äärimmäinen rikos. Ja selittää, että nämä porvarisherrat on nyt tekemässä
jotakin aivan sikamaista yhtiökauppaa, mikä aiheuttaa tuhansia työttömiä, tuhansia alkoholiongelmia, murhia. Tuhansia perheväkivaltaepisodeja, murhia, pahoinpiteltä kaikkea. Murtovarkauksia. Murtovarkauksia. Ja devalvaatio. Devalvaatio, eli siis Suomen markan kelluttaminen. Se oli varmaan ajankohtainen asia silloin. No, 93. 93, eli tämä mä en on tuore juttu. Niin, mä en muista, koska Suomen markka devalvoitiin, mutta se oli jotain tämmöistä aikaa. Niitä aikoja. En mä nyt silloin oli liian pieni ymmärtääkseni tämmöisiä talousteknisiä hienouksia, mutta siis siinä just tätä yhtä valuuttaa kellutetaan sellainen maailman markkinoilla suhteessa muihin nähden ja katsotaan mihin se asettuu. Kyllä. Näin saavutetaan jotain sitten niin kuin se helpotusta siihen niin kuin maan velkaan jaadi jotain semmoista. Mutta enemmän, tämä on se niin kuin ainoa oikea rikos, joilla näillä poliisilla on ilmeisesti mahdollisuus selvittää menemällä tappamaan. Kyllä, niin ne pitäisi ottaa se väkivaltainen oikeus käsiinsä ja murhata nämä kapitalistisijat, niin. Jotka tuhoavat ja tämän maailman. Tämä, joka antaa sen tehtävä, se ei suinkaan ole mikään duunari, vaan... Ei, se on yksi näistä. Se on yksi niistä ja se varmaan niin kuin tavoittelee omaa bisnesetuaan tässä, että jos se saisi... Totta. Jos se saisi niin kuin virkavallon tekemään tämän dirty deedin puolestaan, että... Niin kuin, tässä vaiheessa poliisit monta kertaa toteavat, että mutta kun mitään rikosta ei ole tapahtunut. Niin. Ja tämä toinen yrittää sitten selittää, että ettekö te näe pitkäjänteistä seuraamusta tällä kaikella. Ja loppujen lopuksi nämä poliisit tyytyvät jääkärimarssin pauhatessa taustalla juoksemaan pakoon. Joo. Niin kuin Monty Pythonissa konsana. Kyllä. Run away! Joo, kyllä. Siihen, no periaatteessa sitten meillä on vielä epilogi, jossa... Epilogi, missä... En tiedä, siis tapahtuukohan tämä sitten vuotta myöhemmin tai puoli vuotta myöhemmin. Kauan myöhemmin kuitenkin, koska siis niiden poliisiauto on ihan paskana. Ihan niin kuin mallia Mad Max. Joo. Tyyli just Mad Max-auto ja sitten talvi, siis on routainen tämmönen talvi. Siellä on jäätä suossa ja Kai Lehtinen ja... Taisto Reimaluoto rupeaa sitten, ne vaan pysäyttää auton. Okay, alkaa paini. Vetää toisiaan turpaan siinä, hakkaavat niin, että ne pyörii siellä jäisessä suossa ja mutavellissa ja kurassa. Ja loppujen lopuksi sitten Marita on tämä, joka sitten sieltä auto-ovesta kahtoo ensimmäistä kertaa koko sarjan aikana itkemättä. Ilman kohkaamista, meuhkaamista, itkemistä, vaan naama tonnin setelille ja antaa jätkiä vähän aikaa faidata niin. Siinä ja sen jälkeen käynnistää auto ja lähtee ajamaan niin. Ja dude tulee siihen tulokseen, että vittu, tänne jäädään jos ei mitään tehdä. Ja menee autoon ja... Sitten menee autoon ja... Auto ajaa. Horisonttiin ja sarja on siinä. Joo, kyllä, siinähän se oli. Pienet sivi. Otetaan sinne. Tää oli, sanotaan, että haastava, erittäin haastava tämmönen katselukerta ja siis... Hyvä, että olit messissä. Meinaan, kyllä tämä yksin on vaikea pala kattava, kyllä, niin kuin, siis helvetti sentään. Että... Tämä on just semmoisia teoksia, mikä kaipaa jonkunlaista resonaatiopintaa. Joo, ja, mutta siis niin kuin, vaikea ja niin kuin, erittäin epäviihdyttävä. Mutta kuitenkin, siis varmaan sanottiin aikaisemmin, siis palkitseva kuitenkin. Siinä mielessä, että... Niin kuin, se, joo. Että niin kuin... Kokee niin kuin jonkin sortisen niin kuin katarsiksen katsoja itsessään, että on pystynyt katsomaan tämän, mutta myös sen, että niin kuin, tulipahan nähtyä niin kuin jotain niin kuin todella niin kuin ennen näkemättöntä ja varsinkin niin kuin, kun on kotimainen sarja ja hyvin niin kuin tämmöinen turkkamainen suomalainen mentaliteetti tässä niin kuin huokuu ja siis on täysin järjetöntä, että tämmöinen ohjelma on ikinä edes olemassa. Niin, siis... Tästähän siis me ollaan, tai ainakin itse olen tarkistanut parinkin otteeseen, niin tätä teostahan ei muun muassa löydy edes Suomen Elonetistä. Eli niin kuin internetissä Suomen elokuva-arkiston tietokannasta ei löydy mitään tietoa Kiimasista poliiseista. Se on kummallista. Joka on vähintäänkin hämmentävää kaikin mahdollisin puolin. Ja siis no, niin kuin sanottu, niin... Yksi, jos tämä olisi kahtonut, niin se olisi ollut sama kuin olisi työntänyt tikkua kynnen alle. Että ei, niin kuin, ei millään tekosillä olisi jaksanut loppuun asti, mutta koska siis mä väitän, että se johtuu yksinkertaisuudessaan siitä, että kun sä katsot jonkun elokuvan, ihan sama minkä, siis vaikka nyt mitä me ollaan katsottu tässä Kummisedät, Dörtihärit, tämmöiset, niin ne on semmoisia elokuvia, että sä itse pystyt peilaamaan siitä jotakin, sä ymmärrät mitä siinä tapahtuu.
Että sä, niin kun, sä pystyt itsenäiseen, autonomiseen ajatteluun sen teoksen kanssa. Mutta kun sulla on jotakin tämmöistä, mikä ei vaan niin kun käy jumalauta järkeen missään kohtaa, ei, niin se, sä yksinään kun oot siinä, niin se käy äärimmäisen raskaaksi. Mutta kun me pystytään molemmat niin kuin kahdestaan katsomaan se sama, kokemaan se sama, ja sen jälkeen pallottelemaan sitä, että mitä helvettiä me just äsken todistettiin, niin se on huomattavasti mielenkiintoisempaa. Ja siis kun tässä ei ole mitään niin kuin semmoista niin kuin sinänsä rakennetta, että niin kuin, tässä olisi niin kuin suvantokohtia, ei mitään semmoista. Tämä on koko ajan tätä niin kuin, siis tosi raskasta katsottavaa. Ja... Kyllä. Tämä ei päästä otteesta, ei niin kuin vittu sekunniksi. Ja sitten välillä, niin kuin, siis, okay, välillä on tosi pitkiä ottoja, niin kuin minuuttien ottoja, minuuttien mittaisia ottoja, se ei mene niin kuin mihinkään. Ja sitten välillä tosiaan lyödään sitten semmoinen niin kuin turbovaihde päähän. Sitten tulee hat, katiskaa päässä ja jumalauta niin kuin kuolleita kuin... ja kuolleita kissoja. Ja... Entä niin kuin siis... On välillä sellainen, siis se on, kaikki on tämä niinku todella, niin kuin sanottu, todella raskasta. Kyllä. Mutta siis kuitenkin niin kuin päivässä, at the end of the day, niin siis tämä on kuitenkin sellainen, erittäin mielenkiintoinen. Äärimmäisen mielenkiintoinen. Ja siis kyllä mä ihan oikeasti, niin kuin, call me crazy, mutta kyllä mä voisin kuvitella, että mä joskus katon tämän vielä uudestaan. No siis tästä päästään nimenomaan tähän kysymykseen, mitä mä olen niin kuin halunnut kysyä sulta koko tämän ajan. Mä olen odottanut sitä hetkeä, kun mulla on koko paska katottu alta pois ja tälleen. Niin lyhyesti virsi kaunis, onko tämä Ville sun mielestä hyvä? Tuo on vähän liian yksinkertainen kysymys. Ei. Siis niin kuin, suoraan sanottuna ei. Ei, mutta niin kuin, mä sanon, että mieluummin, että tämä on mielenkiintoinen. Ja siis tämä on niin kuin, ennen kaikkea mun mielestä niin kuin, tärkeä kulttuurireliikki kyllä. Niin kuin, sitä ainakin. Siis erittäin niin kuin, siis sekopäinen kerronta. Ihan joka saralla, kuvakerronnassa, käsikirjoituksessa, repliikeissä, näyttelysuorituksissa. Kohtauksen rakenteissa, kaikessa, tämä kaikki tahalteen sotii niin kuin kaikkea sitä vastaan, mitä amerikkalainen poliisisarja edustaa. Kyllä, nimenomaan. Ja siis sen takia mä itse menen sanomaan ihan vakavalla naamalla, että jos vedetään tämä homma niin mustavalkoiseksi, että on niin kuin silleen jing ja jang, onko tämä hyvä vai huono, niin kyllä mä sen 1% verran menen sinne hyvään puolelle. Et niinku ihan pelkästään jo jumalauti sen takia, että eihän tässä niinku ole silleen koherenttia järkeä, eihän tässä ole mitään semmoista, mistä niinku tämmöinen normaali, katsonpa nyt vähän TV-viihdettä katsoja, ikinä voisi millään mahdollisella tavalla nauttia. Niin. Mutta Herran Jumala taivaassa, kun tämä on mielenkiintoinen. Joo, niin. Niin se on, mun on pakko myöntää, vaikka tämä oli kivuliasta katsoa paikoitellen, ja ikinä en olisi yksinään jaksanut tätä kahtoa, niin kyllä tämä on se 1-2% niin mielenkiintoinen, että se on pakko olla hyvä. Suosittelisitko tätä katsojille siellä? Tietyllä mielenkiintoisella aspektilla, että jos olette semmoisia niin kuin antropologiluonteita, että teitä kiinnostaa oikeasti obskuurikamaa ja niin edes poispäin, niin ehdottomasti. Joo, siis ehdottomasti. Niin kuin mäkin sanon, että tämä ei ole hyvä siinä perinteisessä mielessä, mutta mäkin ilman muuta sanon, että kyllä mä suosittelin sitä. Kannattaa ainakin katsoa ensimmäinen jakso. Silloin sä saat hyvän kuvan, mitä se on. Ja sekään niin kuin oikeastaan se ei kerro vielä koko totuutta. Ei. Sä oot silloin raapaissut jäävuoren pintaa, mutta sitten sen jälkeen siitä sitten lähdetään vielä sitten tosi pidemmille sfäärille. Jos pitäisi sanoa, niin mikä sun mielestä olisi niin kuin jaksojärjestys näin niin kuin ihan parhaista? Parhaista. Tai sanotaan huonoimmasta parhaimpaa. Huonoimmasta parhaimpaa. Siis mun hirveästi tekisi mieli sanoa, että se kakkosjakso olisi paljon parempi kuin toisiksi huonoin. Koska siis mä olen siinä mielessä lievästi eri mieltä, että missään nimessä tätä ei saa jättää siihen ekaan jaksoon. Koska kun se ensimmäinen jakso on niin paljon sitä pohjustusta, ja sitten jos se ei vaan resonoi millään tavalla, niin mä ymmärrän kaikkia, jotka jättää se siihen ekaan jakso, että faktisin olisi. En mä jaksa katsoa vittu 5 tuntia tämmöistä. Mutta kun se toinen jakso on sitten niin radikaalisti erilainen, niin se oikeasti... Se vei niin vahvasti se homman eri sfäärille, että meidän oli pakko tehdä siitä kommentaari, vaikka me ei edes meinattu. Ja
mä sanoisin itse, että kato ne kaksi ekaa jaksoa. Se on kumminkin vain jostain 2 tuntia. Perus Marvel-paska-elokuva on 1,5 tuntia pidempi kuin se. Ja aivan varmasti, että sä niin kuin verrattuna Marveliin, sä ainakin muistat nämä kaksi. Joo, siis tässä on ainakin jotakin erilaista, jos ei muuta. Niin tosiaan se, että mä antaisin sen, että katoin ne kaksi ekaa jaksoa ja sen jälkeen, jos ei oikeasti resonoi, niin en mä syytä. Mutta mä menisin parhausjärjestyksessä jopa tosiaan siihen, että tämä on kronologinen. Mm. Että niin, se huonoin jakso on se eka, kakkonen, niin paljon kuin mä tykkäsinkin siitä, niin kyllä se tietyllä tavalla häviää kolmoselle siinä suhteessa, että kolmosessa oli kumminkin se koherenttius, vaikka se oli ihan niin batshit fucking crazy kuin se oli. Niin se oli se kannibaali. Se oli se kannibaalijakso ja uskomatonta, että mä sanon, että suomalainen TV-sä, niin se oli se kannibaalijakso. But of course! Ai niin, se oli se kannibaalijakso. Kannibaali-incest-jakso. Mutta sitten nelonen taas puolestaan, niin se tounas sitä hommaa alaspäin niin paljon, että siinä tuli hetken aikaa semmoinen, että hitto viekö, mä jopa niin kuin, mä alan pääsemään tähän sisään. Ja vaikka se ei ole yhtä mielenkiintoista kuin kakkonen ja kolmonen, niin se on niin mieltä avartavaa, että pakko siitä on digata. Ja tämä 5. jakso, mä en uskonut, että tämä jotenkin onnistuisi vielä ylittämään tämän kaiken, mitä mä oon tähän mennessä nähnyt. Mutta tietyllä tavalla kyllähän se sen teki. Että niin kuin tässä hyvänen aika on niin kuin iljettävämpi raiskauskohtaus kuin Dead Wish 2. Niin. Niin, siis se oli ihan oikeasti, se oli nasty as fucking shit. Ja jatkuu. Joo. Saatana sentään, lapsikiljuusia ja siis selvästi samassa kuvassa. Kyllä. Niin. Et niinkö, perkele. En mä niinku missään nimessä, don't get me wrong, minä en pidä sitä hyvänä tapana tehdä elokuvaa. Että... Siis sanotaan, että Turkka gots balls. Joo, siis tämä kertoo sekä hyvässä että pahassa siitä, että kuinka pitkälle me ollaan tultu tälle, että... Tolleen 30 vuotta sitten, niin ei niitä ihmisiä ehkä ole kiinnostanut ihan hirveästi, että mitä se taapero ajattelee. Luojan kiitos tänä päivänä niitä kiinnostaa. Joo, mun olisi tosi vaikea kuvitella, mitään tämmöistä tehtäisiin nykypäivänä. Niin kuin, siis missään, kukaan auteur tekisi niin kuin Suomessa, missään olosuhteessa. Oikeasti, jos tänä päivänä tämmöistä näkisi niin kuin ihan sama minkä valtion tekemänä, niin... Niin. Saman tien voisin sanoa, että vittu mitä paskaa, piste. Joo. Mun ehkä jaksojärjestys voisi olla siis niin kuin kakkonen. Se oli niin kuin justiin se, että kun sä luulit ykkösestä tietävässä, että niin kuin mä tiedän mihin tää menee tällä, mutta kakkonen, että hei, tää on ihan erilainen. Tässä oli, siinä oli se hauska se noita ja se niin kuin lopussa oli se... Tämä Vielisairaalan johtaja, joo, Martti siis Suosalo, kyllä. Mutta sitten niin kuin heti seuraavaksi, joo, se ampui sen nuolen, se oli ihan mahtava. Niin, mutta lopussa sitten, tai siis niin kuin heti sitten seuraavaksi on 5. jakso, tämä oli batshit crazy, ja siis nimenomaan nämä hyvin voimakkaat kohtaukset, ja siis poliisiauton katolla nussiminen, niin se on ihan puhdasta kultaa. Ja sitten ehkä sen jälkeen kolmanneksi olisi kyllä niin kuin ensimmäinen jakso, eli ihan niin kuin tästä niin kuin se, mistä tämä kaikki alkaa. The groundwork. Joo. Ja sitten ehkä justiin, no jaetulla viimeisellä siellä saattaa just olla niin kuin tämä 3. ja 4. jakso, kannibaalijakso, tai sitten tämä katiska päässä jakso. Mutta siis niin kuin, tämä on ehkä vähän turha ja tarpeeton kysymys, minkä mä esitin just, että koska niin kuin täysin merkitykset on, mikä näistä on paras, koska tämä kaikki on sitä. Joo, siis niin kuin edes, mä en rupea leikkimään, että me ymmärretään tätä teosta. Joo, mutta... ei siis. Ei. Mutta niin kuin silleen, edes jollakin tavalla ymmärtääkseen tätä kokonaisuutta, niin sun pitää katsoa kaikki jaksot. I get it, man. Se on 5 tuntia. Se on aika paljon niin kuin tämmöistä kamaa, mutta seikkailuluonnetta. Hyvät ihmiset, seikkailuluonnetta. Ja mä sanoisin ehkä sellainen pro-tip, että älä edes yritä katsoa yhteen putkeen näitä kaikkea, koska... Ei. Se ei tarkoitettu semmoiseksi. Niin, se ehkä on antoisampaa, että katso niin kuin maks 2 peräkkäin. Kyllä. Niin. Se kolmannen kohdalla silloin alkoi jo niin kuin näkemään sen, että niin. Alkaa tulla korvista ulos. Ja kun tämä niin kuin pitää muistaa kumminkin vuosi 93, siihen aikaan se on tarkoitettukin katsottavaksi sille, että katoin jakso, ootan viikko, katoin jakso, niin. Ootan viikko. Niin.
Että niin kuin anna nauhoita, sen... Nauhoita VHS:lle, katso heti putkeen, katso ennen... Toistuvasti. Niin, katso toistuvasti, katso uudestaan. Palvo. Rakenna Jouko Turkalle arttari. Kyllä. All right, siis amazing. En, siis, ei voi muuta sanoa kyllä. Ei voi muuta sanoa. Että niin kuin tarpeetonta antaa kyllä mitään tähtiä tälle. Ei, ei pysty. Tämä on, tämä on niin kuin, siis arvostelun ulottumattomissa kyllä. Joo, sen takia mä niin kuin halusin mustavalkoistuttaa tuon kysymyksen, että onko tämä hyvä. Koska siis ei tälle tähtiä saatana voi antaa. Kyllä, huhhuh. Mutta se oli siinä ja tota, ehkä seuraavan kerran sitten, tota, kun elokuvan ekspertit kokoontuu taas, niin sittenhän meillä on eräs 82 vuoden filmi sitten, filmisarja, on ehkä työn alle otettava ja sehän on sitten John Rambo. Kyllä. First Blood -taistelija, siitä aloitetaan ja käydään kaikki 5 filmiä läpi sitten. Ai ettiä, että... Että päästään ehkä sitten vähän niin kuin takaisin ehkä basicseihin siihen. Ja tekin katsomassa pääsette nyt, vähän helpommin. Pääsemme takaisin siihen amerikkalaiseen puoleen, mitä minkä takia rangaistukseksi kyllä tämä on tehty. Me aiomme palvoa amerikkalaista aktion elokuvaa. Yes. No niin, ei mitään. Hei, hyvää juhannusta sinne kotikatsomoihin. Älkää menkö vesille, jos otatte viinoja. Ja tota no niin, pitäkää hauskaa ja ennen kaikkea rauhallista juhannusta. Pitäkää hauskaa, älkää olko tilastoja. Älkää. Ei tarvita kuin kamalaa keemaa ja järki pois. Järki.